Mun elämän tärkein opettaja ainakin tähän mennessä oli mun lukion äidinkielen opettaja Lippo Lahti. Ja syy, minkä takia hän oli mun mielestä niin mahtava hahmo, oli ennen kaikkea se, että hän suhtautui oppilaisiin kuin vertaisiinsa. Et siinä ei ollut mun mielestä kauheasti semmoista opettajan roolia, vaan hän keskusteli meidän kanssa hyvin tasaveroisesti. Ja se oli hienoa, että kenen tahansa 16-vuotiaan mielestä on makeeta, että aikuinen ottaa sut tosissaan. Ja jos oli eri mieltä, hän aina sanoi, että saa olla eri mieltä, täytyy olla eri mieltä, mutta sit piti perustella, että hän opetti argumentoinnin taitoa. Ja sitten toinen hieno juttu Lipossa oli se, että se laittoi meidät lukemaan klassikoita. Ja nyt kun mä jälkikäteen olen ajatellut, että mitä kirjoja ne oli, niin ne kaikki kertoi tavalla tai toisella vapaudesta. Siitä, että miten ihmisen pitäisi olla hengeltään vapaa. Ja ehkä osittain sen takia niin mun keskeisin elämänarvo on vapaus. Kiitos siitä Lippo Lahdelle.